Hyvää päivää. En tiedä, olenko tehnyt tällaisen videon aikaisemmin, mutta teen nyt uudelleen, jos en ole. CP-vamma, eli cerebral palsy, on aivoperäinen on aivovaurio, joka aiheuttaa liikunnan ja tai kognitiivisen toiminnan häiriöitä. 50% CP-vammaa potevista henkilöistä on jonkinasteinen kehityksen alentuma. Minä en kuulu tähän 50%. Eli minun aivoni toimivat aivan täydellisesti. Minä olen ollut pyörätuolissa koko ikäni. Ja ajattelinkin kertoa teille millaista on olla pyörätuolissa. No nyt niin kun aluksi tällä yleisvastauksena voin sanoa siihen, että ei minkäänlaista, koska minun mielestäni pyörätuolissa olemiseni ei vaikuta minuun henkilönä mitenkään. Koska jos mietitään, että sinä vaikka Margit Alasalmi siellä YouTubessa tai Pirjo Toropainen tai Matti Möhömaha siellä, niin jos sinulla on vaikka luomi poskessa, se voi häiritä sun kanssakulkijoitasi aika paljonkin. Kaikki on silleen, että vittu tolla on iso luomi poskessa. Mutta kumminkaan se ei häiritse sinua yhtään. Mulla on pyörätuolin kanssa vähän sama juttu, että pyörätuoli häiritsee muita, mutta pyörätuoli ei häiritse minua yhtään. Mä pystyn elämään ihan täysipainoista elämää. Mä harrastan teatteria, on harrastanut jo kauan. Ja mä käyn kavereiden kanssa ulkona syömässä, juomassa. Ja sit mä harrastan seurakuntatoimintaa. Ja mitäs muuta? No sit ihan tavallista tämmöstä nuoren miehen elämää elän mun mielestä. Mä asun palvelutalossa, jossa meillä on 24/7 on apua saatavilla. Ja silleen. Eli tää ei oo minkään näköinen laitos tämä paikka. Tämä on periaatteessa tavallinen vuokrakerrostalo sillä erotuksella, että täällä on koppi, missä on setiä ja tätejä passissa odottamassa, mitä meillä on kulloinkin sydämemme päällä. Ja jos puhutaan siitä, miten tämä
tämä näin tää CP-vamma niinku näkyy mun arjessa, niin varmaan kaikkein näkyvin asia pyörätuolin lisäksi on se, että mulle tulee pakkoliikkeitä, eli mun jalat, varsinkin jalat, muilla kädetkin voivat tehdä kaikenlaisia ylimääräisiä hytkäyksiä ja nytkäyksiä. Ja sitten on tietty tämä pyörätuoli, joka näkyy kaikille. Sitten tuosta kävelemisestä sen verran. Mä oon 15-vuotiaaksi asti pystynyt kävelemään tuen kanssa pieniä matkoja, eli mulla on ollut semmonen tasofordi. Ja tällä hetkellä nyt on tilanne se, että sitä kävelytaitoa ollaan nyt koittamassa hakea niinku takaisin uudestaan, koska se meni silloin hukkaan ton ison selkäleikkauksen takia, joka mulle tehtiin vuonna 2005, kun mä olin 15. Ja mun selkä siis jäykistettiin. Ja nyt tällä hetkellä on semmonen tilanne, että mun selkä painaa niin paljon, että mun jalat, tai mä en jaksa kannattaa mun omaa painoa, koska mun jalkojen lihakset on sen verran surkastunut tai niinku käytön puutteessa lakannut että ne ei ole kauhean vahvat, kun niitä ei ole käytetty. Ja sitten, mitäs mä vielä kertoisin? Mulla on tosiaan mun virallinen diagnoosi CP-vammahan on tämän kyseisen vammaryhmän niinku tämmönen kattotermi, mitä mä niinku sairastan. Eli mulla on spastinen diplegia. Spastinen tarkoittaa sitä, että mun raajat ovat ylijäykät, varsinkin jalat. Ja diplegia tietääkseni tarkoittaa sitä, että mä olen vasen puoli on mulla se heikompi. Mä teen lähes kaiken oikealla, vaikka mun pitäisi harjoittaa sitä mun vasentakin puolta, mutta mä oon laiska ihminen. Ihan voin näin julkisesti sanoa, että olen laiska ihminen. Ja koska vasemman puolen käyttämiseen menee aikaa ja energiaa paljon enemmän kuin oikean puolen käyttämiseen, niin mä en sitä kauhean helposti käytä, paitsi jos joku ei sano mulle siitä. Mitäs vielä? Tosiaan tää kehitysvammapuoli, se, että se puuttuu multa, on seurausta siitä, että se on oikea puoli, se puoli aivoista, joka mulla on vaurioitunut. Ja jos se vaurioitunut puoli olisi vasen puoli, niin sitten mä olisin mentaalisesti vammainen, mutta en välttämättä fyysisesti vammainen.
Siis tämä vammahan sai alkuunsa siitä, että me synnyttiin mun kaksoisveljen kanssa 2 kuukautta liian aikaisin. Ja meidän elimistö ei ollut tarpeeksi kehittynyt ja me emme saaneet tarpeeksi happea. Ja meidän aivot menivät toiselta puolen epäkuntoon. Ja mun veli, hän kuoli tähän vaivaan päivän ikäisenä. Ja tää ei oo mun mielestä surullinen asia, koska mun veli odottaa mua isän tykönä taivaassa ja hän on käynyt mua useita kertoja elämäni aikana morjestamassakin. Mä tiedän, että sä oot siellä. Ja me nähdään vielä ja semmoista. Mut tässä nyt tämmönen pikapaketti mun vammasta. Mä toivon, että tästä oli jollekin apua kautta iloa kautta ja muille vammaisille, niin tää rohkasi niinku kertomaan vammasta. Ja mä toivon, että te tajusitte sen, että mä oon ihan normaali ihminen. Tää nyt on siis lähinnä tarkoitettu semmosille ihmisille, jotka ei tunne mua, niin kun, jotka ei oo mun kavereita tai asu Porissa, etten näe mua. Mutta tässä nyt kumminkin tää video. Ja kiitos sille tytölle, joka kysyi mun vammani synnynnäisyydestä tossa aamulla jonkun YouTube-videoni kommentis ja tuli mieleen, että mähän en oo tehnyt tämmöstä niin sanottua järkevää asiavideoa tästä aiheesta. Että tässä tää nyt on. Mutta nähdään taas aurinkoa teidän päivää ja koittakaa olla lähtemättä tuulen mukana lentoon. Minä menen nyt syömään. Moi!